Joo, todellakin. Okei, hei ja tervetuloa mukaan. Tänään meillä on aiheena, tämä on sellainen asia, mikä on jatkunut yli 70 vuotta. Palestiinan pakolaiskysymys. Joo, todellakin. 100 000 ihmiset joutui jättämään kotinsa silloin 1948 ja 1967 konfliktien takia, ja heidän jälkeläisensä siis elää yhä pakolaisina. Me käydään nyt läpi näiden sun toimittamien lähteiden, eli siis raporttejen ja selvitysten pohjalta sitä, että kuka oikeastaan on Palestiinan pakolainen, mikä se heidän tilanteensa on eri maissa ja kuka heitä auttaa. Joo. Koitetaan antaa sulle kuulija semmoinen selkeä kokonaiskuva tästä aika ainutlaatuinen ja tosi pitkittyneestä tilanteesta. Joo, aloitetaan vaikka siitä määritelmästä, se on hyvä lähtökohta. Eli YK:n palestiinalaispakolaisjärjestö, UNRWA, niin sehän määrittelee pakolaiseksi henkilön, jonka normaali asuinpaikka oli Palestiinassa kesäkuun 1946 ja toukokuun 1948 välillä. Okei. Ja joka sitten menetti sekä kotinsa että toimeentulonsa sen vuoden 1948 konfliktin seurauksena. Ja tässä tulee nyt se erikoisuus, eikä niin se, mikä tekee tästä niin erilaisen se periytyvyys. Juuri niin. Tämä on ehkä yksi koko jutun ydin. Eli se pakolaistatus, se periytyy isälinjan kautta jälkeläisille. Myös adoptoiduille lapsille niissä lähteissä luki. Kyllä, myös adoptoiduille lapsille. Ja tämä tarkoittaa sitä, että se rekisteröityjen pakolaisten määrä on kasvanut ihan valtavasti. Vuonna 1950 heitä oli noin 7500 ja nyt puhutaan jo lähes 6 miljoonasta. Ja tämä sitoo kokonaisia sukuja tavallaan pysyvästi tähän määritelmään. Tämä on ihan eri logiikka kuin YK:n toisella pakolaisjärjestöllä UNHCR:llä, jonka määritelmä perustuu siihen vainon pelkoon. Eli selvä ero UNRWA:n ja UNHCR:n välillä. Miten se sitten käytännössä vaikuttaa näiden ihmisten asemaan? No, se vaikuttaa paljonkin. Vuoden 1951 pakolaissopimuksessa on sellainen artikla 1D, joka käytännössä sanoo, että niin kauan kuin UNRWA toimii ja antaa apua, niin nämä palestiinalaispakolaiset ei kuulu UNHCR:n suojelun piiriin. Okei, eli he on tavallaan ihan oman järjestelmänsä alla. Juuri näin. Heidän kohtalo on sidottu nimenomaan UNRWA:n olemassaoloon ja sen rahoitukseen, ja taustallahan tässä kaikessa on tietysti se vuoden 1948 Nakba, katastrofi, jolloin yli 700 000 palestiinalaista pakeni tai karkotettiin. Joo. Ja sitten vuoden 1967 Naksa, eli takaisku, joka ajoi liikkeelle vielä semmoiset 300 000, 400 000 lisää. Monet heistä oli jo niitä vuoden 1948 pakolaisia. Aivan. Ja tämä erikoinen määritelmä ja historia, niin sehän näkyy sitten siinä, miten pakolaisia kohdellaan eri maissa. Sä sanoitkin, että se tilanne vaihtelee ihan hirveästi. Kyllä, valtavasti. Monet heistä on käytännössä valtiottomia. Esimerkiksi Libanonissa he kohtaa ihan systemaattista syrjintää. Millaista? No, he ei voi saada kansalaisuutta, ei omistaa maata ja on paljon ammatteja, joita he ei saa harjoittaa. Siellä pelätään, että palestiinalaiset järkyttäisi maan herkkää uskonnollista tasapainoa. Okei. Jordaniassa taas tilanne on toinen. Suurin osa länsirannalta tulleista sai aikanaan kansalaisuuden, mutta Gazasta vuoden 1967 jälkeen paineet on usein ilman kansalaisuutta ja heidän oikeudet on paljon rajallisemmat. Miksi siellä on tällainen ero? Se liittyy historiallisiin alueliitoksiin ja Jordanian omaan politiikkaan. Ja Syyriassa taas ennen sotaa tilanne oli oikeuksien puolesta parempi, mutta kansalaisuutta ei silloinkaan myönnetty. Ja sitten vielä Palestiinan itsehallintoalueella, siis länsirannalla ja Gazassa, Israelin lainsäädäntö kohtelee heitä ulkomaalaisina. Eli vaikka on tämä UNRWA, joka auttaa, niin todellisuus on monille tosi epävarma ja oikeudet on rajalliset. Siinä on joku ristiriita. Se on just se suojelun paradoksi, mistä puhutaan. UNRWA antaa apua, mutta samalla nämä ihmiset elää oikeudellisessa limbossa tavallaan. Arabiliittokin on historiallisesti kehottanut jäsenmaitaan olemaan myöntämättä kansalaisuutta palestiinalaisille. Miksi ihmeessä? No, jotta se palaumuutto-oikeus säilyisi ikään kuin elossa, edes symbolisesti. YK:n yleiskokoushan hyväksyi jo vuonna 1948 päätöslauselman 194, joka vahvisti tämän oikeuden palata koteihinsa tai saada korvausta, mutta sitä ei ole pantu täytäntöön.
Ei koskaan, joten humanitaarinen apu jatkuu ja jatkuu, mutta sitä poliittista ratkaisua tai pysyvää oikeudellista asemaa ei ole näköpiirissä. Puhutaan vielä hetki siitä avusta ja sen rahoituksesta. Uuden RVA on siis se ihan keskeisin toimija. Kyllä, ehdottomasti. Se on monille ihan elimehto. Se pyörittää yli 700 koulua yli 500,000 lapselle. Aika iso luku. On. Ja terveyspalveluita miljoonille, jakaa ruoka-apua ja käteisavustuksia. Ja Gazan vuoden 2023 konfliktin jälkeen sen rooli vaan korostui. Siitä tuli alueen suurin humanitaarinen toimija. Mutta sen toiminta on aika heikoilla kantimilla rahoituksen takia. Juuri näin. Se on todella haavoittuvaista. Noin 95% sen budjetista tulee valtioiden vapaaehtoisesta lahjoituksesta. Ei ole siis mitään vakituista YK-rahoitusta. Ei merkittävässä määrin, ja Yhdysvallat on perinteisesti ollut se kaikkein suurin rahoittaja, mutta alkuvuodesta 2024 se ja useat muut länsimaat jäädytty rahoituksensa. Miksi? No syynä oli ne syytökset siitä, että siis 12 UNRWA:n työntekijää olisi ollut jotenkin osallisena niihin lokakuun 7. päivän 2023 tapahtumiin Israelissa. Joo, muistan sen uutisoinnin. Ja tämä aiheutti tietysti ihan valtavan rahoituskriisin UNRWA:nne. Vaikka alueella toimii muitakin YK-järjestöjä, kuten UNICEF ja Maailman ruokaohjelma WFP, ja monia kansalaisjärjestöjä, niin kuin ANERA tai Lääkärit ilman rajoja. Niin. UNRWA:n uuliajasta laajuutta on tosi vaikea korvata. Ja avun perillemenoa vaikeuttaa tietysti jatkuvat konfliktit ja ne politisoituneet turvallisuuskysymykset siellä. Selvä. Eli jos tässä nyt vedetään vähän yhteen, niin Palestiinan pakolaiskysymys on siis tosi monimutkainen vyyhti. Siinä on tämä ainutlaatuinen, periytyvä status. Joo. Niin sit hyvin vaihtelevat ja usein aika heikot oikeudet eri isäntämaissa. UNRWA:n elintärkeä, mutta samalla tosi hauras rooli. Ja kaikki tämä on kiinni poliittisesti herkästä kansainvälisestä rahoituksesta. Just näin. Ja pohjimmiltaan kyse on ratkaisemattomasta poliittisesta ongelmasta. Niinpä. Mitä tämä kaikki sitten tarkoittaa sulle, kuulija, kun sä yrität ymmärtää tätä tilannetta? No ainakin sen, miten tiukasti se humanitaarinen kriisi ja se poliittinen konflikti kietoutuu yhteen. Apua tarvitaan kipeästi, mutta se pelkkä apu ei ratkaise sitä perimmäistä ongelmaa, sitä valtiottomuutta ja poliittisen ratkaisun puutetta. Aivan. Ja hei, jätetäänpä sulle vielä lopuksi tällainen ajatus ihan pohdittavaksi. Jos tämä nykyinen systeemi, missä UNRWA:lla on keskeinen rooli, mutta ei mandaattia etsiä pysyviä ratkaisuja, ja sen rahoitus on jatkuvasti vaakalaudalla, jos tämä ajautuu umpikuunaan. Niin millaisia muita kansainvälisiä järjestelyjä tai mekanismeja voisi edes teoriassa olla olemassa? Miten voitaisiin vastata sekä siihen akuuttiin humanitaariseen hätään, että siihen ihan perustavanlaatiseen kysymykseen palestiinalaisten valtiottomuudesta ja tulevaisuudesta? Aika iso kysymys. Mutta tähän pohdintaan päätetään tältä erää. Kiitos seurasta.